Tervetuloa YouTube-kanavallemme. Tällä kertaa akuutisti diipimmän eskapistisissa tunnelmissa. Tänään reagoidaan Lost Boys-elokuvaan. Doc Ventures todellakin näyttää Lost Boys-dokkarin tänään TV-ensi-illassa, tänään tiistaina 16.3. Kello 21 Yle TV 2 ja Yle Areenassa. Leffa on jo Areenassa, joten ei muuta kuin sinne tsiigaamaan, mutta itse iso Doc Ventures Studio Live illalla kello 9. Niin, Lost Boys on siis aikoinaan paljon kohua herättäneen Reindeer Spotting-dokumentin itsenäinen jatko-osa. Se tuli siis aikoinaan Reindeer Spotting vuonna 2010 ja herätti kohua ja pohdittiin, että saako sellaista elokuvaa edes näyttää. Todellakin se oli mullistava murrosajan dokkari, koska nimenomaan vähän samat syyt, mitkä meitkin saa aikoinaan tekee Madventuresia. Kalusto oli pientä, kevyttä, halpaa, sitä pystyi hankkimaan kuka tahansa. Ja silloin Joonas Neuvonen Rovaniemellä rupesi kuvaamaan tätä pikkurikollisuuden ja kovien huumeiden käytön sävyttävää maailmaa. Tosi kohuttu dokkari. Tämä Lost Boys on siis itsenäinen jatko-osa. Mitä tapahtui? Leffasta tuli mahtava hitti, siitä tuli vähän fyffeä, jätkät pääsi vankilasta tai Jani, ja sitä lähdettiin juhlimaan sitten Kaakkois-Aasiaan reissulle, jossa homma lähteekin sitten aivan täysin lapasesta. Ja dokkari lähtee selvittämään, mitä ystäville kävi. Joonas palaa Suomeen, muut jää bailaamaan tai vetämään. Ja sen jälkeen kahdesta jätkästä ei kuulu enää mitään. Eli Antti ja Jani katoaa. Ja pian heti tämän dokkari alussa Joonas saa kuulla, että Jani on kuollut epäselvissä olosuhteissa ja lähtee selvittämään sitä. Seuraavaksi katsotaan tiisauksena muutama elokuvan kohtaus. Tällaista. Miten se sanotaan, Kambotsan jossakin pikku paskakaupungissa. Just käytiin Ankkurtilla kattoo mestöä. Hyvin menee. Nää pölkyeläinen kosin on. Aika ottavat huulot niillä Kambotsan muilla. Tää on tosiaankin. On niin, mä katsoin TV:stä, siis mä näin TV:stä, siis mä näin TV:stä, että Kambotsassa on paremman näköiset muijat kuin vittu vietty tuolla vittu taivaassa. Niin. Kun taivaassa vaan sattui kohdalleen semmonen vittu aika räväkkä vittu pelimies nainen vittu, mitä se nyt sanotaankaan vittu. Okei, okay. Ollaan joo. Niin vittu, ei voinut vastustaa vittu. Huomenna pompeniin ja pussiin kunnolla huoria. Ja mutta tästä ei sitten mun taikkutiteille mitään. ei siinä. Hyvin menee. Niin, kyllähän tossa tommonen perus eskapismi niinku on päällä. Ja ihan niinku perinteinen reissumeininki kuitenkin. Otetaan vähän bissejä tossa ja sitten aurinko on partsilla ja silleen. Ja tuossa on mun mielestä tosi mahtava tuossa klipissä, miten tuo Jani kuvailee, kertoo, tai sitten näkee, että se on tosi vaikuttunut siitä. Se maailma on tietenkin ihan toisenlainen. Ja siis eihän sellaista, noi pojat on ekaa kertaa Euroopan ulkopuolelta, ainakin Jani. Ja sitten kohtaa tuollaisen maailman, missä joku, esimerkiksi joku seksi on niinku ihan toisenlainen konsepti. Se on paikallisille erittäin kuitenkin aika iso tabu. Siellä on hyvin voimakkaat sukupuolirooli-jaottelut ja perinteisiä arvoja, peittävyyttä, jne. Mutta sitten toisaalta on tämä kaupallinen puoli ihan aivan eri tavalla näkyvillä kuin täällä. Niin, ja tuosta tulee mieleen siis se, että et miten niinku diippi historia ja miten lähellä se on niinku järjetön kansanmurha, jossa miljoona ihmistä kuoli, niin kyllä toi kaikki on tietyllä tavalla osa sitä perintöä. Aika usein on, niin kuin tuossa nähtiin, että tulee keltanokka reissaa ja hurahtaa täysin. Fyrkalla saa periaatteessa ihan mitä sä haluut, kamasta niin kuin, naisiin. That's it. Ja niin kuin se hurauttaa monet. There are two people missing who might know something about his death. If Antti knew about it, why didn't he call anyone? Why did he keep living on the street? Maybe he ended up killing Jani. Joo, kyllä ei oo mitään vehenäjauhoa kyllä.
niin, maistuu, kato se, kato maistuu se tavallaan semmonen kemikalta. Kato se filtteri nyt. Kato se filtteri. Joo, nyt. Joo, vittu. Vittu, kun se jää, vittu. Mäiskyttää, joo, joo, vittu. Jää vielä no, vähän mulla vituttaa, mä oon kaks vittu. Mä en muista heti, et mihin missä on kaks vittu. Vittu, kuule. No, tuossa on tuo esimerkiksi yks röykiäskin. No, mutta tuossa... sähkö, mulla on erillisen filtteri. Ihan sama. Okei, no aina sama. Mä käytän yleensä aina kuitenkin venttejä. Niitä vittu vinkit. Mä en kanssa satana kävellyt vittu 2 tuntia joo, tuolla joo, vittu. Joo, mutta oliko se mun vika? Pistä pökkiin sinne vaan ja sillä siistä. Sit lähti. Oota kun Jani vetää, kato kun ettei mun tarvitse kahta jätkiä. Tässä on ihan tajuttoma överi äänimaisema ja myös ihan sika-ahdistava. Tämä on kyllä, niin kuin, täytyy sanoa, että ihan niin kuin hullun hieno taideteos samaan aikaan. En ihmettelisi, jos saisi äänisuunnittelusta Jussin. Suositteletko tsiigaamaan darrassa yksin? En suosittele tsiigaamaan darrassa yksin, ellei halua lopettaa alkoholin käyttöä. Ja itse asiassa siitä aikaisemmasta Reindeer Spotting-leffastahan puhuttiin niin, että se toimii äärimmäisen hyvänä huumevalistuksena, josta ohjaaja Joonas Neuvonen oli eri mieltä, mutta taideteoshan syntyy oikeastaan teoksen ja katsojan välissä. Tuossa on musta mahtava kohtaus siinä mielessä, että se näyttää sen niin kuin tavallaan, miten nuo kundit luisuu yhä syvemmälle ja syvemmälle. Tuntui siltä, että homma lähti pikkuhiljaa niin kuin lapasesta ja lopulta oltiin ihan siinä pisteessä, että ei ollut rahaa edes enää ruokaa. Niin, siis sepä se, että on tietenkin käyttöjä on monenlaisia niin kuin ihmisiäkin. Että on ihmisiä, jotka ei välttämättä saa tollaisia ongelmia niistä aineista tai niiden käyttämisestä ja voi olla viihdekäyttöä, voi olla vaikka ongelmakäyttöä, mutta aika harvasta ehkä etukäteen osaa ennustaa, että mihin jengiin itse kuuluu. Yksi semmoinen mielenkiintoinen eettinen pointti mun mielestä tässä leffassa on se, että missä määrin tuollaista noin yksityisyyteen menevää matskua saa näyttää. Siinä on niin kuin mimmejä, joiden niin kuin pillut näkyy ja niin kuin, onko niitä kysytty luvat. En mä niin kuin lähtäisi moralisoimaan, mutta Jani on kuollut. Saako sitä näyttää? No se on ollut toisaalta jo aikaisemmin Reindeer Spotting-dokkarissa näyttänyt kaikkia hyvin avoimesti. Mutta tämä on tosi kiinnostavia. Mun mielestä siitä huolimatta tämä ei ole tirkistelyä tämä dokkari. Tavallaan muakin viehättää, niin kuin, että mä näen nyt oikeasti, millaista tuommoinen HC-meno on. Tavallaan se kiinnostaa. Mulla on semmoinen tirkistelyn halu siihen katsojana. Mutta niin. Mun mielestä toi ei ole kuitenkaan tirkistelyn takia tehty leffa. Ei, ja näin täytyy niin kuin ohjaajana sanoa, että tuossa on äärimmäisen hienosti rakennettu elokuva, joka pitää otteessaan ihan poikkeuksellisella tavalla. Niin, ja siis pohjimmiltaan tämä dokkari on murhamysteeri. Sillähän tämä selvittää, mitä hittoa tapahtuu. Se on paha. Mä en sano, että täällä ei ole mitään ajatteluvapautta, ei minkäänlaista. Et ei kannata miettiä noita, mitä on tapahtunut muualla tai mitä täällä on. Kuuntele, jos teet täällä rikossa, niin se ei ole sitä kittilaitoksessa. Sun pitää olla pikkusen kylmä jätkä, että sä leviät sen. Jos sä vähänkin mietit sitä se rikosta, niin nappaa heti siitä kuolta ja tuon sieltä. Jaa, että oothan se ollutkin täällä. Ja täällä on pituista kyttäjiä, eli kyttiä, niitä sanotaan peilaajiksi. Ne peilailee, räpsii koko ajan kuvia ihmisistä, niin jättää piilareita, ne käsät takia vahtelee vaatteita tuolla. Ja ihan vitusti peilaajia, aivan vitusti. Ne pystyy nytkin, me ei tiedä mitä, että me se olisi lähettänyt, mutta pystyy suoraan, mä itsekin kuuntelemaan koko ajan. Ja siis meillä on kummalla jotain singlaa nyt, niin täällä on kaikilla. Heti kun siitä tuut lentikentään siitä portista ulos, niin se on päällä. Ne pystyy katsomaan meidän silmien kautta kokemaan nytkin tätä tapahtumaa, jos ne haluaa. Siis ottaa sun ajatuksesta kuvan ja käyttää sitä todisteena oikeudessa. No. Et ja laittaa sun linnaa. Niin. Pelkästään sun ajatusten perusteella. Ei, no ainoastaan jos on totta. Jos on totta, niin se lähet. Siis tuo läppä, että ihmisen päähän sisälle pystytään menemään. Et... Niin mitä se? Siis se kuulostaa niin pitu hullu. Niinpä, niin se no, vittu älä muuta sanoa, mutta se kuulostaa todella hullu, mutta se on täysin totta. Tämä kuulostaa ihan sairaalta. Älä mieti, että onko me mennyt sekaisin, kun me ei puhuttu meidän itsekin, että mitään vittua. Sitten kun me tajusin, että okei, noita on ollut joka paikassa. Tuo kampussa meillä oli suolaa kämpän verrastuna iso. 2 tuommoista isoa. Mutta sehän radiomasto. Niin, se on tuoko radiomasto.
Se on varmaan toisella nimellä se sitten. Joo. Mm. Katsoppa kuinka paljon noita on tää. Ihan no, mutta Antti, toi kuulostaa ihan hullulta. Niin, eli selvä pääseltä. Oi. Diippi, pystyy kuvaamaan ajatuksia, mutta vaan silloin, jos ne on totta. Oi, oi. Perus noijat. Joo, eli siis kamapsykoosi. Mm. Toivottavasti on Antti tällä hetkellä hyvässä kondiksessa. Mä en yhtään tiedä, mitä Antille kuuluu. Totta. Tää oli silloin aikoinaan, kun tää tuli julki, eli Janihan kuoli niin kuin 3 kuukautta ton Rendierspottingin ensi-illan jälkeen. Ja se tuli sitten Suomessa, koska kyseessä oli kohudokkari, niin siitä puhuttiin uutisissa, niin mä jotenkin mesmeroiduin siitä. Ja mäkin muistan, että mä kävin jossain kambodsalaisilla nettisaiteilla katsomassa niitä aika darkkeja kuvia siitä. Niin, ja koska meille se varsinkin jotenkin oltiin nähty niitä just samanlaisia portteja, ja se oli hyvin tutun näköinen miljöö, jossa se oli, ja oltiin nähty vaikka kuinka paljon samanlaisia niin kuin ikään kuin reissareita myös, niin se samaan aikaan järkytti senkin takia. Niin, mikä se oliko se, mikä Floating Island niin. Guest House, me ollaan kuvattu siellä, siis Madventuresiin joskus, että niin kuin samassa mestassa, mistä Joonas kävi etsimässä Jania, jossa se oli sitten asunut ilmeisesti just ennen kuolemaansa. Et senkin takia se jotenkin niin kuin kiinnosti silloin erityisen paljon, mutta että niin kuin tästä toivottavasti voi paremmin, mutta siis ihan... Todella synkkää. Tätä ei kyllä kannata katsoa yksi. Todellakin, eikä varsinkaan Darrassa ei kannata katsoa yksi, mutta tähän me tarjoammekin teille loistavan mahdollisuuden tänään tiistaina 16.3. kello 21. Suora Docventures-lähetys Klitsusta. Tsiikatkaa yhdessä, pankaa kisastudio pydeen tai olkaa yhteyksissä sosiaalisen median kautta simultaneously toisiinne. Jakakaa, mitä tunteita tämä herättää. Tunteita varmasti herää. Niin, ja puhutaan sitten sen jälkeen Klitsussa siitä, miten ja mitä päihdeongelmalle voi tehdä. Niin, olisiko aika kokeilla kenties jotain muuta kuin 10 vuosia melko turhaan ilmeisestikin harjoitettua kontrollipolitiikkaa? Voisiko joku toinen lähestymistapa tuottaa parempia tuloksia? Mitä tälle ongelmalle ylipäätään pitäisi tehdä? Siihen tulee huippuasiantuntijat meidän kanssa keskustelua. Kids don't do drugs. Tilaa kanava, pistä hälytyskellot päälle ja käy kommentoimassa tonne, jos jotain fiiliksiä näistä kohtauksista heräsi.